Morjesta. Morjesta, morjesta. Se olisi taas päivinpäivän aika. Niinpä. Kauanko siitä on näkynyt? Katsotaan lappu. Ai vaan me tehtiin lappu. 7.2. laitettiin jalapenot ja kaijalle. Muntiin tehtiin hajakylmejä. Hajakylmellä osa ja tehtiin osa näihin kenniin. Ja nyt on tosiaan 2. Eli siitä on sitten... Ja ajateltiin näyttää nyt tänään, että miltä oikeastaan taimet näyttää ja mikä se olisikaan seuraava aihe. Eli pistetään tästä hajakylpöistä vähän isompaa ruukkuun. Taimet on tullut siihen vaiheeseen, että nyt olisi se aika. Joo, täällä kauan nyt selkeästi ottaa vähän enemmän aikaa kuin jalapeno. Toisaalta tässäkin on kauan, niin tässäkin on se, että jotenkin tuntuu, että nämä hajakylpöt on onnistunut hieman paremmin tällä kertaa. Joo. Jotenkin toi, no vaikea tietysti nyt sanoa, kun tälleen kennossa tämä aina näkee, mistä ei ole lähtenyt. Tässä jos katsoo Kaijan tai tätä Tomin jalapeenon kenno, niin tällaisella alueella niin 7 ei ole lähtenyt. Y2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja musta ehkä tuntuu myös, että tällaisessa kennossa saattaa helposti niin joku tällainen kulma jäädä vähän huonolle kastetulle. Niin joo, no, se jää helposti. Tämä on tämmöinen kuorittunut tämä. Jep. Kai se on farmarissa vikaissa. No kyllä, se, siinä saa ihan peiliin katsoa, että kyllä ne kulmat pitäisi sitten käydä vielä ehkä hyvin läpi. Täälläkin näkyy, kato, ei nyt näy kameralle, mutta tuolla on pieni juuri, kyllä se siellä on lähtenyt, mutta sitten se on kyllä. Kuollut. Mutta erityisen hyvin kylpy on onnistunut täällä meidän kannellisessa laatikossa. Kattokaas näin. Joo. Täytyy sanoa, että kyllä niin kuin tuollainen kupu tekee tehtävät. Lämpö pysyy ja kosteus pysyy tuon kupolien kosteena kasteesta. Ja tietysti kaikki pysyy sitten täällä laatikossa hyvin ja siemenet lähtee sille kiinni. Joo. Nyt nämä on oikeastaan siinä kohtaa, että meillä on aika hyvä aika tai melkein jopa vähän ehkä niin kuin korkea aika niitä tuosta koulua. Joo. Eli pistetään ruukkuun multaa ja multut päälle. Me ollaan tässä tehty jo joitakin ruukkuja on, niin nämä on nyt suunnilleen tosiaan 10 sentin ruukkuja. Meillä on pyöreitä ruukkuja ja neliömallisia. Ja alla käytetään näitä näppäriä alustoja. Nämä menee aika kivasti tuonne sitten meillä valojen alle. Niin ruukku on helppo täyttää. Varsinkin itse tykkään, että on tällainen vähän isompi astia, mistä sitä multaa täyttää. Niin ei tule niin hirveä sotku siinä. Mutta tosiaan ruukku täytyy multaa ja sitten vaan reikää mullan keskelle. Ja mä voin sormella pistellä tänne vähän tällaista reikää, että sitten mihin ne kaapit tökätään. Yksi peruukku tässä kohtaa. Sitten saa ollakin tarkkana, ettei tapat vähän reikäs, tuntui sellainen paha reikä. Sinne jäi juurta. Mä luulen, että tästä lähtee, mutta ehkä niin työkalu tässä voi olla ihan jees. Mutta mä otan jotenkin tällä vähän enemmän. Otan vähän enemmän, joo. Totta tällaisen multataakun ja sitten vähän... Siitä vähän rötsii. Siitä vähän rötsii pois. Tuossa kohtaa näkyy pieni tuollainen paksumpi paukama. Se on tämän kasvin kasvupiste. Ja jos nämä on päässyt perähtään tässä kohtaa, niin ei hätää. Kasvi voi tässä kohtaa koulia ja istuttaa sillä lailla, että se multa tulee ei yli kasvupisteen, mutta kasvupisteeseen saakka. Ja se lähtee siitä sitten tarkasti kasvamaan. Ja tästä varresta, mikä jää mullan alle, kasvi pystyy kasvattamaan itsellensä lisää juuria. Aika hyvä reikä saa olla muuten, että sen saa tonne asti. No kyllä, niin kuin tekee ennen koko sormen syvyydellä. Mä oon päässyt tosiaan venähtämään sen verran pitkiksen. Tää on kyllä koko ajan. Sormuskyvyyden. Ehkä tällainen tosiaan ottaa vähän reilummin kerralla ja siitä lähtee erottelemaan. Tällainen on tulee vielä kivasti. Ja kaikkea muuta ei nyt tarvitse tuolta mun juurista rötsiä pois sillä lailla, vaan sen saa tuonne sitten menee. Joo, ja sitten tiivistää tuohon. Painaa sen reijän tuonne, niin sitten vaan sen jälkeen tiivistää siitä ympäriltä. Että se ei seisoo siellä tukemassa. Sitten on sellainen pikku nöllin täältä.
tulee nyt monen kokoista taimenta. No. Tämä yksi niin jäi vähän tuohon pintaan, mutta annetaan sillekin mahdollisuus, ehkä se siitä. Taimisarjalla meininki. Joo. Joo, ollaan täällä tosiaan Kalevan kaupunkiviljelykulttuurikeskuksessa. Niin. Niin. Vasta avajaisia vietetty. Joo, viime viikonloppuna oli avajaiset. Täällä oli kivasti porukkaa. Mitäs kaikkea me tehtiin? Oli nerssisotaa lasten kanssa. Lasten disko pidettiin tossa. Ja sitten illalla oli aikuisten disko. No, ei puhuta siitä sen enempää. Joo. Hauskaa oli. Kiitti kaikille, jotka kävivät siellä. Mutta täällä viljelykeskuksessa olisi tarkoitus, että kesän aikana tässä tulee yhteisöviljelmä tuohon pihaan tamperelaisille. Saa sinne tulla muistakin paikkakunnista, jos haluaa raahautua paikalle. Tarkoituksena olisi, että siellä saa jokainen mukaan tulija saa oman viljelylaatikon tuohon pihaan. Ja kevään aikana järjestetään erinäköisiä työpajoja tässä sitten liittyen juuri kaupunkiviljelyyn. Esimerkiksi pistetään ainakin kaikkein niin tänne kasvattelijoille tulevien taimet kasvaa tänne näin meidän tiloihin ja saadaan sillä tavalla hyvä startti tuohon kesään, mutta tarkoituksena olisi kyllä sitten vähän kaikkea muutakin tehdä. Et ajatuksena olisi, että tänne voisi tulla vaikka niin duunailemaan omia juttuja, vaikka rakentelemaan jotain kastelujärjestelmää omaan kotiinsa tai tekemään viherseinää tuohon meidän kanssa. Vähän kaikkea sellaista hauskaa tekemistä. Mitä viljelyn parissa nyt sitten keksi? Jep, jarkas perjantain puutarhurointi iltapäivä. Joo, se on tietysti. Niin, että joka perjantai tuossa olisi sitten meidän puutarhuri paikalla yhteisöviljelmässä. Katsotaan vähän, miten kasvit on lähtenyt ja pystytään samalla neuvoa siinä muita, jos neuvoa kaipaa. Ja pidetään huolta, että viljelmä on kasassa. Kyllä on vähän liian pitkä. On nämä vähän pääsin, mutta lähtee nyt enää. Hyvä, että tultiin nyt sitten tänään tekemään tämä homma. Joo. Tosiaan mä pistän linkkiä tuohon johonkin yhteisöviljelmään ilmoittautumista varten. Viljelmää voi ilmoittautua nyt vielä parin viikon ajan. Onko siellä vielä paikkoja kuinka jäljellä? Siellä on vielä muutama paikka jäljellä. Että ainakin me ajateltiin, että 50 ihmistä siihen voisi osallistua yhteensä. Ja siellä on mun mielestä nyt jotain 35, ehkä 40. Mm. Että alkaa olemaan siinä vähän limitillä, mutta tulkaa vielä. Vielä järkeä, kun ilmoittautuu. Joo. Sehän on ihan täysin maksutonta siihen lähteen mukaan. Ja vastineeksi saa kasvatella ja hyvää seuraa. Joo. Palstaviljelmiin on kuitenkin sen verran jonoa. Ja palstaviljelmät on aina tuolla vähän jossain kauempana keskustasta. Niin tässä olisi hyvä helppo paikka tulla harrastaa kaupunkiviljelyä hyvässä seurassa. No testeilläkin. No. Adjee. Tässä on aloittu niin tarkkaan. Nämä on aika hetki. Mutta kyllä mä oon sitä ihmetellyt aina välillä, että vaikka niin kuin välillä tuntuu, että taimi katkee, niin tosi monesti ne kuitenkin vaan siitä lähtee. Ne ei kyllä korjaa itseänsä aika paljon. Kyllähän tuolla luonnossakin tuuli puhaltaa ja eläimet talloa, niin kaiken näköistä, niin kyllä kasvit on aika sitkeitä. On ne sitkeitä joo, ja ehkä nyt sitten kun ihan siitä alkuvaiheesta ollaan päästy ja kasvi on vähän tankampi, niin tuntuu, että monesti sellainen pieni vahingoittuminen saa sitä jopa stimuloida tietyllä lailla niin vahvempaan kasvuun sen jälkeen. Että se voi tehdä joissain tapauksissa jopa hyvää. Joo. Ja nyt meilläkin on täällä kuitenkin näillä tuuletin päällä, mikä myllyttää ilmaa ja pitää kasvit pienessä liikkeessä. Niistä ei tulisi vempuloita. Just tässähän nyt tämä vempuloosi johtuu osittain myös siitä, että ne ei olisi niin ollut yhtään missään liikkeessä tuolla kuvun alla, vaan ihan täysin paikallaan. Mutta nämä tästä tanhoituu kyllä nyt sitten hienosti nopeasti, kun saadaan nämä uusiin muotiin ja hyvän valon ja puhalluksen alle. Olikohan meillä tässä ne on?
Tähän yhdelle tarjottimelle menee. Sen kertaa 3, se tekee 24. Ja tämä on samanlainen. 50, niin vaikka 4 tarjotin taas 100. Kyllä näitä varmaan 250 tässä nyt syntyy. Sitä hajakylmästä on nyt mennyt niin kuin kolmasosa. Niin. Ja sitten on oikein. Sitten joo. Näyttää, että on jäänyt vähän tälleen niin kuin liian pitkäksi toi varsin. Voittaa vaikka tuolta tullutta multaa ja sillä vähän koittaa tukea sitä vielä pystyyn enemmän tässä. Tämä nyt on ehkä valitsi turhaa, mutta jos haluaa, niin vahvaa. Saapaa. Niin, tässä nyt kun laitettiin tosiaan hajakylvää, niin silloin käytettiin multana. Se oli niin kuin ihan taimikulta, joka on sellainen tosi vähäravinteinen, köyhän, hiekkainen, hienojakoinen. Niin tässä vaiheessa nyt sitten kun laitetaan taime ruukkuun, niin käytetään vähän tujumpaa sijoista. En nyt vieläkään lähtisi ihan, niin kuin, ihan mustalla mullalla, niin kuin täysravinteisella mullalla, vaan meillä on tässä nyt niin kuin 50-50, että puolet tuli ravinteikasta multaa ja puolet tuli sitten taimimulta. Niin sellainen tuntuisi aika hyvältä näille taimille ja sitten jatkossa käytetään sitten, tehdään tämmöinen varastolannoitus tänne kylkeen. Eli sinne sitten pudottaa tähän kanankakkaa. Kanankakkaa taimen kaveriksi, niin se löytyy kyllä sitten sieltä reunasta. Eli annetaan nyt taimeen kasvaa seuraava pari viikkoa ja sitten olisi varastolannoituksen aika. Joo, sen verran tässä mulla se kyllä riittää kytyä, että taimet pärjää. Joo, pari viikkoa menee tällä kyllä ihan hienosti. Joo, saisi tuossa olla vähän vettä. Ilman muuta. Lorautetaan sinne pikkusen. Tämä on tosiaan sitten ehkä viimeinen vaihe, kun taimeen on saanut hyvin purkkiin. Voidaan kastella, tämä on ehkä sopivan kokoinen kannattaa. Kastelee tänne suoraan viereen. Ja se oikeastaan niin tiivistää sen sitten sen mullan loppujen lopuksi sen juuren ympärille. Kun se on heitetty oikeastaan vaan tökkästy tänne sisälle, niin se on vielä vähän sellainen hempulasti siellä. Pikku nitistys siinä kohtaa tehdään joka tapauksessa, mutta ei se tosiaan vielä ihan täysin tiivistynyt ole. Niin. Ja sitten kun kastelee, niin sitten se jää sinne kivasti. Ja vähän kannattaa jättää pikkasen vajaaksi ruukkua sillain, että siellä on kasteluvaraa, ettei sitten kun sinne kaataa vettä, ettei se heti vainehdi sieltä ulos. Ja sitten oikeastaan tämä tarjotin on sitten jatkossa aika hyvänä välineenä, että kasteluhan tapahtuu suoraan tälle tarjottimelle. Että kyllä tähän päällekin voi vähän kastella, mutta tosiaan että tuo vähän sitten kapillaarisesti imeytyy tuonne multaan ja juuret hakeutuu entistä syvemmälle vettä kohdalla. Ja tämän takia myös on tosi tärkeää täyttää ne ruukut kunnolla pohjaan asti, että se pääsee kapillaarisesti myös nousemaan sieltä asti. Niin, jos se jää jotenkin löyhäksi, niin ei kyllä nouse vesikään. No joo, hei valmista tuli niin kuin niitten suhteen. Laitetaan sitten tuonne pohjoisen aurinko päälle ja vettä kanssa. No täällä on ollut vielä yksi tämmöinen. Taimikasvatusta varten ollaan rakennettu tällainen ihan niin kuin rakennusten yleensä kehikko. Nyt meillä on täällä roikkumassa natriumvalaisimet 400 wattia per kappale. Nykyaikana että LED-valaisimet ovat aika suosittuja, kuluttavat vähemmän sähköä, ovat muutenkin fiksuja, ei kuumene niin paljon. Mutta meillä nyt sattuu olemaan näitä. Laitetaan näillä ja meillä täällä se ylimääräinen lämpö, mitä nämä tuottaa, ei tavallaan meidän astuuteen. Meillä on jokseenkin viileä tää halli. Kasvit kyllä tykkää tästä lämpölampusta. Joo. Ei muuta kuin sinne vaan lavalle lammut päälle.
Kyllä meidän pitää merkata ne tarjotin. Sehän riittää, että merkataan vain yksi tarjotin. No niin. Niin kuin yhdellä avulla. Tiedän, mutta ei kyllä sitten merkata jossain vaiheessa ne kaikki. No sitten kun ruvetaan löytää niitä tuosta. Joo. Tiedän näin. Mutta tällaisilla taimin istutuksilla tähän. Saa. Multsut päällä. Multsut päällä.